Mistä se kokemus syntyy? No, kun ylittää odotukset tietenkin, mutta rima nousee joka päivä. Ihmiset tottuu palvelutasoon ja ei enää ylläty normaalista. Siksi täytyy mennä syvälle asiakkaan maailmaan ja tässä tulee salaisuus. Älä kysy, mitä asiakas tarvitsee. Että hä? No koska vastaus on eilisen päivän ymmärrystä. Asiakas ei tiedä teidän uusimpia oivalluksia. Jatketaan. Pohditaan hetki sanoja huoli ja tarve. Mikä ero? Kuvaavat vähän samaa asiaa eri kantilta. Tarve on ratkaisu huoleen. Jos on jano, tarve on olut. Eli olut on ratkaisu janoon. Mutta jos kysyt asiakkaalta, mitä hän tarvitsee, delegoit ratkaisukompetenssin diletantille, joka ei ole ammattilainen toimittajan sun alalla. Ei ole hyvä idea. Tämä on syy, miksi pitää ymmärtää asiakkaan prosessia ja hänen huoliaan siinä. Hieno kokemus syntyy siitä, kun toimittaja ylittää asiakkaan asettaman odotusriman.